No siinä kato vittu viinaa ja pari kaljaa ja saa Coca-Cola lasia. Mä en tiedä mihinkään mä helvetti hukkasin sen yhden viinalasin vittu. Nyt ei täytyy kattoo systeemiä. Systeemi on nyt vaan hukassa, mutta se on ne pampsia äijille mun terveisiä. Vitun kovaa settiä heittää, jumalauta. Tästä kaljaa tästä näin. Välillä vois ottaa kaljaa. Tein ne tossa ihan turhaa lämpiä. Ei kuvia tunne. Tuota on hyvä. Kolmas lomapäivä ja vaiko nyt neljäs, en mä tiedä, kilisee vähän vittu joka suunnassa ja yleensä mä oon uppollu tämmönen aina. Ei nyt ei oo uppollu hirveästi, mutta aina joka päivä tämmönen puolelle tuonne Saarenmaa on mennyt kyllä joo, että ei mitään harina terveisiä. Tää on hienoa meininkiä. Äijät on jyskyttänyt perkele meininkiä tuo saatana parvekkeet on tippunut alas saatana kaikkee jumalautta, mutta joo, eipä siinä mitään, ei kuvia tunnu niin.